Gabrielia jaloille. Petri Penanen pallon takana ja hyvännäköisenä tulee sinne maalille ja se jää myöskin pyörimään. Taitaa mennä kuitenkin keltapaidoista päätyrajan yli. Kaksi tulikuumaa joukkuetta ja ilmakin on sen mukainen, kun lappalainen tulee oikealta laidalta. Matala keskitys, Roiha, mutta ohi menee. Ohi menee Simo Roihan sijoitus. Yksi kantavia voimia tässä joukkueessa. Sitten tulee KuPS, Nissilä. Huija siinä Hämäläisenä ja tilaa avautuu. Nissilä lähtee laukkomaan, Reger torjuu ja sylkee. Siinä ei keltapaitoja ole. Rebaudeilla ensimmäisenä Agnaldo. Hyvin liikkuu Kuopion palloseura tällä hetkellä, kun sitten avautuu yllättäen tilaa ja sinne menee! Sinne menee pallo omaan maaliin. Pallo menee omaan maaliin. Arnaldo Moraes näyttää siellä myös loukkaantuvan tilanteessa ja heti siellä pelaajat viittoilevat huoltoa paikalle. Gabriel, hyvä syöttö Karjalaiselle, joka jatkaa oikea laittaa. Niskanen. Nyt näyttää vaaralliselta. Niskanen ja sinnekö menee? Ei mene. Ei mene. Mutta ei ole kaukana. Onko se Petteri Pennanen, jolla siinä on paikka pistää pallo häkkiin. Siihen tulee aika hyvin ja siihen pääsee. Hyvärinen myös puskemaan, mutta puskee ohi maalin. Näyttää tuomariston suuntaan, että se osuu Väisisen käteen. Sitä ei kuitenkaan Jari Järvinen näe. Gabriel, kädet käyvät siinä korkealla. Sitten nousee seuraavaa lappu ja se nousee Ruben Gabrielille ja se on punainen kortti. Se on punainen kortti ja nyt alkaa tunteet kuumeta. Löytyy Puolasta ja Makedoniasta. Katsotaan sitten. Heiluvatko verkot tänään, kun siitä pääsee Lumrek Chebi avoimesti puskemaan Pennasen kulmasta. Uusi kulmapotku. Kuudes kulmapotku kuopiolaisjoukkueelle. Jälleen sinne etualueelle haetaan ja nyt on lähellä. Nyt on lähellä jälleen Lumrek Chebi siinä kohde pelaajana. Yksi ei laita palloa kentältä ulos. Ivanovski on pystyssä ja näin ottelu päässä jatkamaan. Niskanen keskittää maalille ja sitten on mäellä! Ylärima pelastaa Ropsin. Ylärima pelastaa Ropsin. Pallo pysyy keltapaikalla. Ja tässähän se sitten nähdään. Mats Purjepä. Ja nyt ovella heitto Taija Taivolta. Siinä on Ivanovskin paikka ja siinä on. Siinä on niitti tälle ottelulle. Filip Ivanovski. 95 minuuttia. Pelikello on Ropsanita. Ottelupakettiin 2-0. Katsokaa kuinka oivaltava rajaheitto Taije Taivolta. Ivanovski näyttää siinä, että katso, katso. Ja sinne heitetään ja näin joutuu Miika Töyrässä antautumaan vielä tässä ottelun lisää.